Ensimmäinen pronssiottelu on tapailtu Hurrikaanille 3-1 voitto. Aloitetaan lehdistötilaisuus. Pelaajien osalta Kosti Suuman, Hurrikaani Eelis, Karinen, Lekavolle ja Eelis. Omat kommentit tästä ensimmäisestä pronssimitaalitaistelusta. Minkälaista peliä tänään parkitilla pelattiin? No ei, hyvää taistelua oli. Meillä oli ensimmäisen erän, meillä pysyi vastaanotto kasassa ja sitä kautta käännettiin erään, mutta Hurrikaani syötti hyvin tänään ja sitä kautta se ratkaisu sitten tuli Hurrikaanille. Näetkö sä, että teillä oli helpompi lähteä tähän otteluun? Teillä on ollut pieni tauko, te olette saaneet luultavasti huoltaa hiukan paikakuntoon, reenata hetken aikaa. Hurrikaani taas on pelannut joka toinen päivä tahdilla. Onko siinä mitään merkitystä tässä vaiheessa enää kautta? Joo, en mä osaa siihen sanoa, että toki me ollaan levätty ja päästy reenaamaan muutaman pelin, että en mä tiedä, onko siitä mitään hyötyä kummallekaan, että kumpi on parempi. Mutta... Torstaina toinen koitos, teillä pakkovoitto, tavallaan katkaisupaikka Hurrikaanilla edessä. Millaista peliä sä odotat teidän kotihallissa? No vastaan, tulee taisteleva leka, että me ei anneta varmasti ilmaiseksi mitään. Hurrikaani saa pelata televoitto, jos haluaa. Selvä, kiitos Eelis, Karinen ja sitten Kosti. Tänään napsu ihan mukavasti. 16 pistettä ja torjuntoja 3, pari jässääkin ehdit tuohon heittää analyysi tästä pronssipelistä. Ensinnäkin, kuinka vaikea oli motivoitua ton kovan välieräsarjan jälkeen? No ei se niinku vaikea ollut. Kyllä se, niinku, se on niinku urheilu ja elämässä tapahtuu virheitä. Tuossa vähän ehkä loimalla vähän kuumeni ja kuohu aika paljon tässä 2 päivää, mutta tuomarit on ihmisiä, ne tekee virheitä, elämä jatkuu. Ainakin henkilökohtaisesti saman tien lähti lataus tähän pronssipeliin silloin Sastamalasta jo ja aika monella muullakin, että tiedetään, että nämä on viimeiset pelit, voi olla tämä viimeinen kotipeli, niin ainakin lataus oli kaikille toistava, että avauserässä ehkä ei oltu vielä hereillä, mutta sen jälkeen lähti oma peli vähän niin kuin siihen suuntaan, mihinkä voisi niin mennä. No mites välieräsarja ja nyt sitten tämä ensimmäinen pronssipeli, millaisia eroja pelillisesti tässä hommassa oli? No siis tää on niinku urheilu ja lentopallo, että kumminkin ehkä niinku lekaa vasta ei niin nopeasti ehkä niinku analyysit tehty, että kumminkin valempaa vasta pelattiin 5 peliä, mutta se on unohdettu. Nyt keskittää lekaa, ensimmäinen peli hoidettu, nyt ladataan akut ja huomenna lähdetään kohti Kuopiota ja lähdetään rikkomaan lekaan kotitaikaa. Selvä, tsemppiä Kosti sinne. Kiitos. Tää Kostikin. Suihkun puolelle, Kosti Suuman, kiitos.